I want to unload my batch of gum until you gag on my sticky sludge. Peter Gray wants to give you a hot shower with his veiny steel pole. Peter the Great, that'll be the day. I want to cover you like Vesuvius once covered the plains of Pompeii. Peter, stop that nonsense. Come over here. Come on. Sit. Peter, it doesn't suit you being this dramatic. Boo! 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 Swinehund! Oh, Peter. I'm sorry, my love. My little ostomy bag. You know that I despise when you do this to yourself. Crawling, brainless. We can't have that, Peter. We just can't. My Aunt Queen, what can I do to make it up? Stand up! Up! On your feet. Straighten your back. Head forward. Good. Now you can take out the carpets while you are at it. You she-devil. A horse offspring. You will fall off like a Mustang green when I'm done with you. Not that tone, Peter, or you will end up on the incest street with the rest of the stockpile. Oh, Peter. You have to think about how you carry yourself, all right? Don't fool around so much all the time. Only when allowed, okay? Can you do that for me, my love? My little bitch. Edelleen, sulla ei ole mitään oikeutta estää mua tapaamasta poikaani. Se saa ihan itse päättää, tahtooko nähdä vai ei. Ja tuolla poikasanalla on ihan turha yrittää. Älä nyt jumalauta aloita taas. Sen on paljon parempi kotona, missä sitä pidetään huolta. Eikä noita harhaluuloja ruokita vielä lisää. Aikuinenhan se joo. Ei paljon huolenpitoa enää tarvitse. Se mikään aikuinen ole. Just täysi-ikäinen. Ja selvästikään ei tiedä, mikä sille itselleen on parhaaksi. Sulla on omat huolesi. Niin jos nyt vaan pysyt poissa meidän huolista. No, olkoon täällä nyt vielä tän yön. Mutta huomenna mä tuun hakemaan sen kotiin. Ei vissiin mennyt hyvin eilen. Kyllä se siitä vielä. Äiti on vaan huono muutoksen kanssa. No on sillä aika kauan ollut aikaa käsitellä. Oikeassa oot. Toisaalta en itse ollut paljon parempi aikanaan. Ajattelin mennä katselemaan sänkyjä tänään. Jos tuosta huoneesta saisi ihan makkari. Kouluun ei näytä olevan kiire, tuutko mukaan? Mulla on menoa. Eikä tää nyt tarvii mitään sänkyä. Tuossa nukkuu ihan hyvin hetken. Älä sitten unohda syödäkin jotain. Nähdään illemmalla taas. Moi. Just meidän soitella. Se sänky tuli ja vähän muutakin sen sivussa. Mikä sänky? Se, mistä puhuttiin aiemmin. Ei tarvi enää nukkua sohvalla. Mä voin jäädä. No voithan.
sulla on nyt oma huone ja sänky. Etkä sä voi mua tänne yksikään jättää. Ei sulla on varaa. Mites nuo kaikki laskut? Kyllä ne hoituu. Ja sun kaveri Sautto, se vaaletukkainen. Nella. Niin, Nella, aivan. Tuli vanhempiensa kanssa ja ne auttoi valitsemisessa ja vähän maksussakin. Saat sä lähteä, jos tahdot. Mutta ei tarvii. Unelmaa tai paikkaa muutenkaan, minne palaisin. Ukki, me mennään nyt. Ottakaa hetkinen! Jos se vaan teille sopii, niin olisi kiva tulla mukaan. Varmasti moneen kertaan, mutta kai tuli varmaan oikea. Olisi ihanaa, jos sä tuut. Mut kun pakenen, niin